Tuolla Kuusankoskella lukemiin 14-6. Nyt tulee jälleen Tolvanen. Siinä on paikka ja Tolvaselle illan toi. 2 maalia tehnyt Tolvanen antamaan tuota vapaa-lyöntiä. Hieno kuvio. Näytti, että pallo on kyllä maalissa. Kyllä näin on. Päässä Pöntisellä jälleen paljon tilaa. Nyt tulee Otto Valtteri Ringqvist. Hyvä syöttö Kalmarille ja 5-3. Siinä Matikaisen toimintaa. Nyt löytyy hyvin Järvinen keskeulalta Järvistä. Hyvä syöttö. Halonen laukoo. Napakka. Ovat päässeet kyllä hyvä lentoon. Ja ei Tuomas Paukamalla hirveästi tässä nyt ole ollut varapaikkoja. Ja juuri kun näin sanon. Hyvä liike tekee itse pelattavaksi. Hyvä syöttö myös Mikke Haloselle. Halonen. Hieno syöttö. Matikainen. Ja nyt on hieno maali. Loistava maali. Vahvasti plusmerkkinen on tämä Blackbirdsin alivoima tässä toisessa erässä. Nyrkki. Nyt tulee hyvin. Hyvin tulee jälleen suudet ja lukemat tasaan. Hyvin jäljellä. Joka tapauksessa aaltoileva on peli. Nyt on Tammipuro paikka. Ja Timonen nyt tuolla maalin takana puolustajan paikalta. Nousussa hyvä syöttö. 5. Juurikaan kontrollia. Kunnes Timoselta hyvä syöttö Valoselle. Valonen löytää Lindqvistin takatolmaa. Kopiaisella paikka. Kopiainen pomputtaa. Lähtee siinä hakemaan kenties Nouluk syöttää. Mutta pelaa tilanteen.